Se kytkin kannessa on tämmöiset hampaat avautumista vasten. Sitten mä huomasin, kato, tossa on nää, mihin se ottaa. Niin noita alapäitä pitäisi niinku tuolta painaa. Niin nyt se, jos se tähän lähtee menee, niin se niinku, nyt se on jo tossa, niinku ei haluaisi aueta. Sitten jos tuolta pystyy painaan tuolta, niin sitten se lähtee, tulee niinku auki helpommin.